juttu eteen TV. Mulla on kokemusta valkotelkkarista väri TVC. Kauko säätime herra, toisessa polvessa. Ristiside poikki, toisessa polvessa. Nintendo viimeisenä kaikista kavereista. Koska uutta peli vanha liian vähän reistaa. Ei käytty reissaa, eikä ollut peikkaa. Koitin kavereilla kun ei ollut kodeissa. Jotenkin sitä kama alkoi tarttua mukaan. Mummo sanoi, ettei tollasta jäbä halu kukaan. Otin opiksen ja aloin tehdä töitä, että jaksaisi valvoa viikonloppuöitä. Tutki mitä kaikkea vois kokeilla. Pari kaveri kans, ne on nyt sokeita. Niin pienestä valmiiksi kire verkkari repee. Mitä ikinä teet, älä astu telkkarin eteen. Makan sohvalla kaukosädin kädessä. Onko laiska, ei jaksa edes hävetä. Ohja sohvalta kaikkea ja kaikki. Onko jäänyt jostain paitsi? Makan sohvalla kaukosädin kädessä. Onko laiska, ei jaksa edes hävetä. Ohjaan sohvalta kaikkea ja kaikki. Onko jäänyt jostain paitsi? Voisko late night latte sulle luulia kova? Haluut puhut tunteista, mulkku ei osaa. Älä keskeytä hiljasta miestä. Se ei oo tekemässä mitään, mut se tietää. Ei pelkkä ajatusten valmista vieläkään. Se on korvien välistä, kynänpäähän vietävä. Käyn kaupassa joo, heti mainos katkolla. Kassalla mamma, joka vainos katkolla. Olin silloin nuori ja heikko. Tunsi viina pirun ja pari muuta peikkoa. Aamuyöstä väärä vastaus ei oo. Rauhan mieskin saatto turpaa leipoa. Älä keskeytä ajatuksen juoksua. Mieti puisia pintoja, sikarin tuoksua. Lupa ajatuksille, seikkailkaa te. Lopuks nimi alle, so late night latte. Makan sohvalla kaukosädin kädessä. Onko laiska, ei jaksa edes hävetä. Ohja sohvalta kaikkea ja kaikki. Onko jäänyt jostain paitsi? Makan sohvalla kaukosädin kädessä. Onko laiska, ei jaksa edes hävetä. Ohjaan sohvalta kaikkea ja kaikki. Onko jäänyt jostain paitsi? Olen nyt prosessissa. Ja mä toivon, että se keskeydy. Potilas numero 4105. Diagnoosi, vahva keski-iän kriisi. Henkisesti takaa kireä, mun tulos anti-iisi. Paras hoitomuoto, päivittäinen biisi. Sillä jos ei pakokeinoa fantasioista etsi, niin muuttuu nopeaa passiivis-aggressiiviseksi. Hyvin ratkaisukeskeinen oman käden formula. Tunne elämässä on ollut lapsesta asti solmuja. Tarkkaavaisuus hyvä, ellei liiankin hyvä. Muiden vähälyisyyttä on vaikea hyväksyä. Korkea älykkyysosamäärä voi jo siihen, et kerää seuraajia ja toimii messiaana niille. Vaikka edistyskäynneillä on ollut upeaa, niin menneisyys voi silti vahingoittaa tulevaa. Varasti ambulanssin yö myöhään suljetulta, jäi vankiin, koska pyysi portin vartijalta tulta. Ajoi sen läpi sikarikaupan ikkunasta, kun hoitajat vei sikaret, niin lausui sanat vitun paska. Late tietää, mistä osoitteesi hankitaan, lääkitys on suotava, jatkotutkimuksia tarvitaan. Vaje vanha inkkuveitsi taitaa aina olla päällä, kyky karkaa pakkopaidasta muljattamalla olkapää. Lääkettä ei suostu ottaa räki takas pahviin, siksi annetaan liuoitettuna aamukahviin. Täysin funktionaalinen, eikä muiden varassa, herää öisin usein huutain Natasha, Natasha. Koskettaa sukkia, nauraa ja jatkaa unia. Epäilykseni on, et kyseessä on takautumia. Ei uhattuna, ei vaaraa muille ihmisille, mut itse hillintä nolla, jos joku vittu isi sille. Sukunimi late night, etunimi late, kun piipparit piippaa käytävää välittömästi hakee.